Kuka se taas täällä on? Elikkä, se olen minä taas täällä. Ja joo. Eli se olen minä taas tässä. Eli joo, niin se olen minä tässä taas. Että joo, että se olen minä tässä taas. joo. Eikä mennäs taas tähän Blockbox. Te olette nähneet, kun mä teen paljon videoita tässä, että tää on mun lempimappi tässä. Mä aion olla ykkönen tässä, eli mun pitää saada joku 20,000 voittoa. Miettikää sotamäärää. Ja mä oon vetänyt joku, en mä tiedä, joku 100. Mut on 100kin aika paljon. Pari 100 videota, niin mulla on jo varmaan ne 20,000 voittoa. Tai ei ehkä ihan, mutta... Kovu! Menee! Se on toinen pelaaja. Toi ei edes tiedä, että mä oon lobby. Miten toi on noin botti oikein? Te yritti trikkata mua. Älä yritä trikata mua. Mä voit trikata. Jos haluat tietää, että mua ei voi trikata, niin okei. Tilo 1. Miten ne on saanut meidän lipun yhden kerran? Kattokaa, kuinka nopea voi mennä ylös. Kattokaa. Tehtäisikö haaste, että ei saa osua veteen? Ei tehdä. Jos osuu veteen, niin ei mitään tapahdu. Kattokaa, nää on stäkätty. Mehän ei oteta armoria vai mitä, katsojat? Tai otetaan me joskus, jos on joku paha, niin, mutta silti. Loppukuutio, niin mä... Hei. Ei. Trio, ei. En mä tiedä mitä mä sanoin trio, mutta ihan sama. Mä en tarvi sokeriruokkoa. Äkki ylös, mulla ei oo aikaa mennä tohon. Mä pitää mennä ylös. Äkki ylös. Mä en tiedä mitä mä tein, mä en osaa tota enää. Mä oon botti tossa. Oikeesti, äkkiä nyt tee, mulla ei koko päivä aikaa. Mä pitää mennä... Pitää mennä äkkiä. Miksi ottaa timanttikavoin? Noi on jotain botteja. Tai joskus... Tai kannattaa ottaa timanttikamaa aina, kun sä meet jonnekin tänne. Mitä tää tekee täällä? lol. Toi pelaaja saa lollat siitä. Se kuoli mulle. Eikö se ollutkin vähän noloa tolle pelaajalle? Se kuoli mulle ja se laitti man. Tai ei se kuollu mulle, mutta niinku mä tein siihen joku 40% damage. Ei kun 2%. Mä silti aloitin sen tappamisen. Kuulkaas. Mä oon ehkä dam. Mutta. Hei, mulla on X-ray. Mä en oo dam. Dan. Ei. Mä en oo dumb. On. Suck it, man! Menee! Mulla ei oo koko päivän aikaa! Äkkiä. Miks se ei toimi? Äkkiä.
Jos täällä oli... Eikö se ole mitään? Mene! Äkki! Tää on tosi hidas! Jos sä haluat pelata munkaan Forttiin ja olla videolla, niin joo, tuu Forttiin. Sä voit käyttää chattiin Forttissa ja jos sä haluat olla videolla. Tai jos sä et halua, niin me voidaan olla mikillä puhuta. Niin. Jos sä haluat pelata, niin laita johonkin Fortti-videoon jotain. Tai uusimpaa Fortti-videoa, mikä mä teen huomenna ehkä. Tai ehkä tänäänkin, mä en tiedä. Elikkä laita siihen kommentti, jos sä haluat pelata mukaan. Mikä sun Fortti-nimi on, että mä tiedän, että sä oot siinä. Älä vaan yhtäkkiä laita mulle kutsua. Saki. Mun Fortti-nimi on Jouskari. Kuten kaikkiaan. Twitch kaikissa peleissä on nimi Jouskari sitten. YouTubessa. Joo. Se on Jouskari. Kattokaa. Kattokaa, nyt on hyvä aika, nyt on hyvä. Ei. Se oli tosi lähellä. No, se oli niinku, se otti ne pois, sit se laittoi päälle vikalla sekunnilla tai jotain. Mä pränkkään näitä, mä olisin sininen. Ei voi. Pelaaja. Dude, are you serious? Meneekö tää mun Britkaa? Aa, mitä kivaa. Osaaks tää mennä sitä nopeeta? Ei, älä nyt sanoo. Hei. Hei, et oikeesti. Ei, älä. Anna kun minä. Ota. Let me breathe. Let me breathe. Oh my god. Ei, et sä voi olla tosissas. Kun mä olisin ollut 500... Okei. Ota, siirry. Ei nää pelaajat oo näin botteja. Kesät tulee vähän mukaan muja. Mitä? Saakeli. Mene. Sakin man, go. Eikö se mitään vikaus? Go! Kuoliks mä peikölin? Mä kuolin jollekin pihville. Oh voi. Mä näytän. Ton nimi oli joku pihvi. Äkki, mene! Mulla ei koko päivä aikaa. Mun pitää mennä näyttää näille. Mun pitää mennä flexaan näille. Hei. Let me breathe. Okei, jos te haluatte olla botteja, niin olkaa. Brand new shoe. Ei, älä nyt tule sieltä. Miksi? Se pitää vikalla. Mä haluun Britkata. Oikeesti. Ja mun pitää kuolla jollekin boteille. Tää on ärsyttävin juttu koko maailmassa. Mene. Mulla ei oo koko päivää. Oikeesti. Ei kiinnosta nää siliset. Saa tehdä mitä ne haluaa. Mä haluan vaan britkata. Koska mä olen niin hyvä. Ja sit tää peli ei anna. Koska se laittaa joku vitsi bugiin tähän, et se ei anna. Mitä? Miten mä tipuin?
Miettikää teki mitä mä puhuin. Kun mä vaan aloin juoksemaan täällä, niin mä yhtäkkiä tippuin. Hyvä! Kiitti hypystä. Ei nää voi olla pot. Te bridgatteli kuin mä sitten. Jos te haluatte bridgata, niin bridgatteja miten minä. Hei, oikeesti. Let me breathe I can. Breathe. Oi, nyt ne tietää. Oh my god. Älä mene eteen! Älkää siirry! Jos tää... Mitä? Oikeesti! Jos noi olis liikkunut, niin mä olisin vaan pois. Mutta kun ne ei koskaan kuuntele. Mä menen sitten niitten vierestä, eikä ne, sit mä en enää bridkaa, jos ne haluis. Vaikka ne haluis. Mä en päästä niitä. Mutta kun se on mun kamojen syytä, kun niitten piti mennä tohon eteen, niin mä en voinut bridkata, koska ne meni tohon eteen. Ja ne uputti oikeesti. Ne olis varmaan tiputtanut, jos ne olis päässänyt mun bridkaamaan, kun me oltais päässyt nopeammin sinne. Koska mä saan jump-bridkata, eli hyppyä. Onneks mä saan eglantin. Jos tää haluaa olla botti, niin okei. Saat olla botti. Kattokaa, nyt näytetään niille vähän, mitä mä osaan. Ja nyt ne on silleen... toi olis pitää. Kato nyt, tässä on suora, ja sä et ees vaan... Sä et edes tule tänne. Ok. Hei, tykkääksä jump-ritkästä, pelaaja? Mitä sä teet? Mulla on joku pro-moodi päällä. Se hyppäs alas ilmaisesti. Oikeesti, niinku toi vois joskus edes tulla mun hyvää britkeä. Tuu. Siellä on rautatyyppi! Mene! Siellä on rautatyyppi! Äkkiä nyt ylös! Ei! Mitä se ei toimi? Oikeesti. Ne luuli! Oh my god. Mä vaan katoin. Miksi toi ei anna mun kattoa taakse? Toi on tosi ilkeä pelaaja. Ja siksi et toi targettaa mua. Ne targettaa mua, kun mä oon niin hyvä. Ei saa targettaa vaikka kuin hyvä, vaikka sä oot ihan pot. Niin silti ei saa tarkettaa. Ei saa tarkettaa, mä en oo potti sitten, että jo. Hyviä pelaajia saa tarkettaa, eli mua saa, koska mä... Ei kun mä oon ihan potti. Ei kun mä oon hyvä. Mä vaihoin, mä oon johonkin hyvä. Ei nää voi tehdä näin huonoa bridgeä. Oikeesti, niitten takia... Mutta mun kamojen takia noi sai meidän lipun ja me hävitään. Noi sai meidän lipun. Mä haluun näyttää näille, katkaa. Toi häksää. Se ei ottanut mitään knockbackia. Voiks mä vaan bridgata? Kun nää ei halua voittaa. Nää haluu hävitä nähtävästi, kun ne ei anna mun bridgata.
ja mä oon niin hyvä. Niin. Väisty! Mä aion voittaa. Mä voitan tätä. Mun ansiosta me sit voitetaan. Jos mehän voitetaan, niin se on mun ansiota. Teidän pitää sanoa. Jos me voitetaan, niin teidän pitää tilata kanava. Oikein! Okei, mentiin. Jos mä voitan tää peli, teidän pitää seurata. Shit, dude! Dude, are you serious? Me hävittiin mun tiimikamojen kanssa takia, kun ne ei tehnyt mitään. Ne halus vaan katsoa, kuin hyvä mä oon. Ne ei edes tullu, ne vaan haluu nähdä, että ne voi. Älä nyt sano, että tää samaa. Mä en pelaa enää tätä samaa. Mä menen mun lempimappiin. Kattokaa, haluatteko nähdä 360? Okei, mentiin. Miksi meidän pitää mennä Hei, meillä on kaksi! Oh my god, meillä on kaksi! Me voidaan voittaa, meillä on kaksi lippua saatu. Mä haluan näyttää näille oikeesti, miten pritkataa. Mitä tää? Ei nää osaa pritkata. Ei sillä ole väliä, kun antakaa minun. Mä haluun näyttää näille. Oh no, se tulee äkki. Toimi, yes! Yeah! Chicken nugget. Mikä jättikakan nää on rakentanut? Mikä jätti jutun noin on oikeesti rakentanut? Kamo ei ois tehdy tota hyppyä, mutta ei saa. Äkki punaiset! Mikä tappaa ne? Ottakaa niitten lippu, te ootte tosi hitaita. Ottakaa nyt se. Ai se on tuolla. Dude! Are you serious? Ups. Upsii. Se on noin kaukana. Mitä? Mä voin mennä noitten läpi. Kukaan ei kertonut mulle. Olisitte kertonut mulle kommenteissa. Että tekin varmaan. Että tekään varmaan olis tietänyt. Mene. Juoskaa. Mä ei se ois nähny mua. Ei kesti! Älkää targettako mua! Ne on targettanut mua joku 15 minuuttia. No ei nyt oikeesti, joku 8. Joku 5 minuuttia. Joku 3 minuuttia, jotta ne targettaa mua. Targettas mua äsken. Okei, ei meillä ole aikaa nyt. Äkkiä ottakaa sen punaisten ja menkää. Mä haluun pritkata nyt. Jee, se pudotti. Nää on botteja. Nää vastustaa vähän botteja kyllä. Tulkaa nyt te. Jos te ette halua, niin ei ok. Ei se mua haittaa. Kylläkin voi. Hyvä. Meidän lippu on taas takas. Miljoona 447 000 on häksänny. Niin sais päälle. Melkein 1,5 miljoonaa ihmistä. Oikeesti to... I'm rabbera. Mä oon liian hyvä. Mä oon niin hyvä trolleissa. Älkää nyt heittäkö mitään timanttia. My dude. Are you serious? Hei, jos te ette halua nähdä mun hyvää printkaamista, niin ei sitten. Nyt varmaan haluatte voittaa. Nää on hätä. Hyvä, että mä pääsin tähän, missä on nää hyvät pelaajat. Tähän tiimiin. Jos mä olisin ollut toi punainen, niin sit ne on
taisi jo hävittyä jo melkein. Kattokaa nuolet! Mä tiedän ton pelaajan. Se tulee. Tänne. Missä se sampuu mua? Sen tiimikko mua ei nähny mua. Ei mä pari tiiä, ei sinänsä. Otan lisää kultaisia omenoita. Koska kulta-omenat on parhaita tässä. Emme tarvi näitä oikeesti. Nää ei osaa pelata, ne pudotti. Ne pudotti meidän lipun. Kato, toi on siellä ei. Toi on botti, pelaaja, toi on jouskar. Ampuu! Älä heitä lähde pakoon! Mä otan tässä, että joku tulis ampuu mua. Seagull. Se kun joku näkee, mä lähden heti. Niin, tuleeko kukaan? Mä en sano yhtään nuolia tuolta. Toi ei osaa tehdä sitä jouskari omaa pritkeä. No ei se oo muu oma, se on jonkun. Oikeesti, eikö sä haluu nyt antaa mulle sitä voittoa? Haluuks sä voittoa? Okay. Kivet! Oho! Oh my goodness! Mennään tappaan tää siitä. Hei! Ai se on mukava. GTGT. Sen nimi oli joku GTGT. Ai tuo nimi. Te ootte varmaan silleen, mitä mä aion tehdä, jos mä seisot tässä vaan silleen, eikä tee mitään. En mä seisokkaan. Mä haluun näyttää näille pelaajille, kuka on pomo. Sit kun tää tulee joku. Mä suin. Okei, ei mulla koko päivää aikaa ottaa tässä. Kattokaa. Butterfly klikkaan. Quadrappa klikkaan. En mä tiedä mikä toi on, mutta... Mene, pitää saada se lippu. No wonder. If you know what it means. Miks ton nimi oli Brownfly? Toi oli ihan sikahuono nimi. Niinku oikeesti. Koska tää on! Mä menen tappaan. Hei heinäpaale! Heinäpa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 p
Sing sing! Hei hei hei, älkää nyt tappako mua, mulla on heinäpaali. Mä en halua muuta kuin heinäpaaleja. Ei kun haluankin muuten voittaa. Mehän voitetaan tää. Meillä on vieläkin 16. 23, hyvä. Minuutti, GG, ise voitto. GG. Sano jo ise voitto. Ise voitto, me voitetaan. GG. Me silti ylös ja haluu klatsata. Ise voitto. Oleksantsi niillä on mahis. Onks siinä mahis voittaa minut, kattokaa vaikka. I just gonna mamam mam. Mumami mumami. Mumami mumami mum.
Upcraft kappa bike. Aba baba babi buu. Ei ne voi voittaa jouskaria. Kattokaa nyt jouskarin menoa. Clutch. Itse voitto 3-2-1. Go. Bum, GG. 2 tappoa vaan, GG. Me saadaan lisää XP:tä ihmisillä. Global. Hei, mä sain joku ränkin. Mä sain jonkun ränkin tosta. Joo. Joo. Nämä kabra bra. Mitä? Tää lagaa vähän. Ai. Hello. Ai, eikö mä enää oo sitä ränkkiä? Mennään tästä. Game. Babbe babeba. Tää on tästä tripla 360 eiku quadruple saks. En mä muista sen nimeä. Quadruple. Ei tätä ärsyttävää mappia. On heti tappelu. Aika hyvä. Puskee vaan. Menekää puskemaan. Minkää. Kattokaa, se kuolee mulle. Tääkin pelaaja kuolee mulle. Tuu tänne, pelkuri. Sä antoi mulle boostia, pelaaja. Anna mulle boostia oikeesti, sekin idiootti. Pelaaja, anna mulle boostia. Botti. Oikeesti, toi on ihan sika ärsyttävää. Nää on botteja. Idiootti. Nää pelaat on niin dumma, koska ne on. Kattokaa. Wow, chillaa pelaaja. Chillaa. Mitä toi tekee tuolla? Mäkin menen sinne. Mä pudotan sen alas. Ei ton lagaa. Kato ton lagaa. Tolos. Tuikin siksi tupla prapla. Okei, sori. Mä laitan mun kuulokkeet vaan, ei voi mitään voi tehdä. Se on vaan tommonen botti, millä ei ole skinia. Sillä on reach. Tää on huono kitti tämä. Toi häksää tai jotain. Spavdasin sen lähelle. Miks toi on noin alhaal toi nimi? Oikees. Toi nimi on noin ala. Mä sanoin, tää beast on parempi. Mitä en mä ees lyöny sua, pelaaja? Oikee, anna mulle se tappo! Tää on ihan epää. Toi kaks tiimas eikä ne ees tiimannu. Niin tiimannu vaikka ne tiimas. Se on ihan tyhmä sana. Yo, what's up, Bob? Okei. Minecraft Manhunt, mutta täällä jahtaa Minecraft 100 pelaajaa. Ai, mitä sä lyöt siinä? Hei, tuo on epää!